sun mielestä on parasta tässä sun paikkakunnassa? Maa, ihmiset ja luonto. Joo, vanki. Niin mistä sun mielestä tää sun paikkakunta tunnetaan parhaiten? Mistä tää paikkakunta tunnetaan? Mistä tää paikkakunta parhaiten tunnetaan? Jääkiekkojoukku. Aika semmonen herkullinen paikkakunta. Mistä tämä sun paikkakunta parhaiten tunnetaan? Tällä paikkakunnalla nuoretkin yrittää. Mistä tää sun paikkakunta tunnetaan? Mut kun mä en sano sitä.